Noin. Siinä kasvaa puu. Olen viherpiiperteen. Nyt mä operoin vittu. Niitä itkeskelee sen suku. Awkward. Nyt niin ultimetesti. Ole nyt valmiina sitten, jos syttyy palaa jostain. No toki, jos on, niin syttyy palaa. Mua pelottaa vittu. Mä itken puolestasi. Kiitos. Otan osaa keskityksestä. Aa, mulla on yksi porras täällä. Mä tulen vielä lisää, mutta mun pitää käydä tuolla katolla kuitenkin. Joo, siellä on ne reijän kaltaista hommelta, joita pitää korjata. Eikö siis... Ei kun siis... Täällä on punainen sieni. Haa, se savu nousee tänne asti porras. Hei, se katto on muuten vähän niinku keski. Miten niin? Ei tehdä tiiliputkia, tehdään vitu kiinalainen kiviputki. Joo, kiinalainen kiviputki on paljon kestävämpi. Se on kestävän kehityksen. Se... Pulmakivi. Oo. Eli KKK. Tietenkin kople loppuu kesken keskityksen. Vähän NHL-männiöi. Sä oot Jonin korvaaja, mutta et sä liian hyvin sitä korvataas. Miksei? Hei, tästähän pääsee saunaan. Tästä pikareikkaa. Oi oi. Sitten jos sulla on vituusti kamaa, niin teet tänä ladia. Ahaa, tästä tulee tänne. Orvari. Jää yhtä vailla, mutta jos mä siirrän täältä nurkasta tuohon ja täältä toisesta vielä tämän tuohon noin ja iskän tänne suunnitelmaani kulmakivet, niin... Nous. Kyllä. Mikäs tähän tulee? Tähän mutta tulee mä tulee aika kaukana saunasta, mutta... Ei se haittaa, se on nyt takkasauna. Mutta mä tiedän, mikä on maailman paras tuota, niin... Mun FL on... Ootapa. Ei vittu niin, että mä ei oo se... Saakeli... Nyt minua teen vittu kuolemaan syntiä. Noin. Sitten... Täältä yksi pikku blokki. Sitten perkele. Kori. Voi vitu. Tämä hiiri saatana lentää vielä joku päivä seinään ja kovaa. Sitten tuohon, sitten kun sitä right-klikkaa, niin siinä on meillä kiuaskin. Aivan. Mutta se pitäisi siirtää yhden blokin alaspäin ja... Pitää laittaa vettä päälle. Jotenkin systemaattisesti. Tuohon pitäisi laittaa have-slapit ja... Otan vielä yhden tuommoisen. Miks tää hiiri lagaa? Korjaa tää laatti. Mitä mä siihen laitan puuta vai? No, puuda. Puuda. Why did you break it? Miks mun FPS välillä menee yli 10? Koska preps. Ui, nyt se on paljon paremmin. Oppaan FPS-tää. Se on aika porno. Se on keikko. Keikko on. Soppa keittää. Pitää kulhokin oikein jäljellä. Nyt taas tää teki tolleen...
Jaksaa vääntää vääntöä. AMD ruoskapeisi vääntöä. Ruoskapeisi on liiankin ruoskanut, että meinaa Minecraftin leipoa. Piraatti 1.61 leipoa saa kyllä. Piraatti Windowsilla ja piraattia juurella. Te sä oot saanut piraattia juurit, mäkin haluan. No ennen oli semmoiset kuin Omegaa juurit Radeonille. Ahaa. Niillä sai kuule 20% enemmän tehoja. Vittu CS1.6 zombiservullakin nousi FPS:t 100. Oho. Rossu oli vaan yksi syy, mutta se ei silloin hiastanut menoa. Mitä mä nyt etsin täältä? Mä tiedän, mä täällä pihalla koulutan tuota zombia. Hei, koulutuspointa, kun tänne ei tarvikaan mun malta. Se ei jättänyt mun timanttimiekkaa. Mulla olisi halunnut antaa sen sille. Tuo zombi ei ottanut timanttimiekkaa. Joo, homo. Ja se tulee kolkuttamaan ovea. Satana, tuu siitä. Kiitos, mä oon niinku tässä keskellä kaikkea. Kaikki ovat keskellä kaikkea. Oi kiinni, osto lämmin. Ai niin, ja tortsia voisi tehdä. Mitä tässä opimme? Aina muistaa pitää tortseja liikenteessä. Kyllä. Sitten teepä pari lasia tänne, tehdään tänne saunan tien. No ei tehdä tästä vaan niin, että tuo pesää vainu, mikä tätä valaisi. Pesä! No kun on savusaunassa. Aika. Mutta no ei tää oo savusana, että täällä on horvi. Mikä vittu siellä kolkuttaa? Mei helvetti. Omaa. Ette ole tervetullut saunaamme. Vittu hakataan lapiolla sitten. 7 viikon työn jälkeen. Täällä on vittu oikein jonoa tänne saunaan. Jos hämähä. Nuih. Jäänyt saatana. Ai! No anna mä kyllä tässä olla paloerissä, et muuten tää ei tukeesi hyväksymään tää mun saun. Niin. Tulee pian kohit mä. Meillä on vieraita tuolla pihalla. Innokkaita. Ihmisiä. Ahaa, tuppa tänne. Et onnistu, ei onnistu. Kyllä on. Mutta kun strippa on niinku 1.6. Mitä hemmittiä, miksi tää juokse? Hei, tuliko ne ovesta läpi? Ette helvetis tuu siellä. Hei, sammuko tää vai? Ei ku... Niin tuota pitää raikkiikata tuolta, että tää tulee vaan. Oi, mä pääsin etipäin ihan saman. Die bitches. Enderman, älä katso mua tuolla lailla. Katso vaan, että saa nyt Enderman rankaa sitä Endiä, jonne tykkää, kun me tehdäänkin jotain. Joo, Enderi katso tänne sitten. Nyt se katsoo tänne. Katso sitä silmiin, näitähän ne tuntee. Ei, pois siinä. Tarviiko saa apua? Ei muuta kuin näkisikin sen jollain. Hei, se tipahti tuonne koloon. Noob. Sillä ei oikein väännänyt. Mennään uudelleen tässä. Se kannattaa mennä muuten veteen piiloon. Se kärsii silloin. Mitä sä vaan tee sille, että sä kato, tuu tänne. Mitä vittu on? Mee tottelee sitä nyt käännä. Onko se muuten se puumiekka vielä? Heitäpä sitä. Ei joo. Niin sä sen oot laittanut? Mä tiedän. Eikö sitä voi kivyyttä kirveellä? Mä näytän sulle. Tää ei Timu miekka vähän. Mikele, pearli. Väänsi tämä sitten. Mä voisin tehdä jonkun ankaran pistolisysteemin, kun sitten tuon slimeen. Slime ball. Mikä vitu maapallo syvin luola tää? Mä myös jätsin mennä kahta. Se on pomppiva stone blocki, jee.
Mähkien karmi. Ai. Okei. Creeperiä perkelee. Se on jännä, kun mä aina osaan pysyä poissa sompien ulottumattomissa, jos mä haluun. Mä osaan heitellä munia. Et sitä hajota mun talua ainakaan kuin pahasti. En se ollut minä. Mubex! Täällä on meillä ongelman poika nyt. Mitenkä niin? En mä tiedä, mutta... Täällä on puuttuva palanen. Ai saatana, Slime, mä en nyt vittuun sinne. Täällä on puuttuva palanen. Katos perkele. Die bitch, die bitch. Vittu. No intruder, please. Ei Chaos Ender. Ei Slender. Ei Slender, vaan Ender. Ei se Slenderille. Ai, vittu, mä olisin Slenderille. Mä ääni on kyllä niinku Slenderillä kanssa. Atane, zombi tulee oven välissä. Mä hajotas miesten kyllä, että ei ole pystyä, että Slenderille. Ha, se ei pääse tänne saunaan. No. Kyllä valittu muuten hyvä tapa tapahtua. Mä oon aika hyvä mappi Let's Play taatella, kun me nyt saa antaa Slimebiome vieressä. Ja... Niin. No, nyt on meillä ei, tuonne pitää saada joku... Löylyllä on valmis, paitsi... Tuonne pitää saada jotain valoa tuonne nurkkaan. Harpi. Valoa tuonne nurkkaan oikein kunnon valaissa. Mitä helvettiä se yrität sitten? Ei, tää haittaa mitäkö täällä on vähän pitää. Tää on kyllä savussa, on Oregon. Oikein. Tuolla kehki pitää sitten vähän hiljentää. Tuuks sä teet pihalle? Niin... Joo. Varo nyt, ettei vaan satu mitään. Slime, you motherfucker! No niin, nyt mä oon semmossa piilossa, ettei kukaan tullu. On semmosessa piilossa, että Slimeä löytyy ainakin. Mun mieleksi löydätkö? Oota. Vittu, menkää ne Slimeet oikeesti helvetti. Zombi. 5 zombia. Tää helvi. Pian tulee päivä. Löydätkö? Oota. Mulla on täällä vähän niinku häiritsijöitä. No sä oot varmaan tää irtin alla johonkin piilossa. Mitä helvetti? Kuuka. Mitä helvetti? Oh, sulla on joku näkymättä myös siitä. No kyykysä täällä, ei sä näe mua. Eikö sä tiedä Minecraftin vanhinta asiaa pysyä piilossa? En. Hei. Tapaan sinut mulla. Multa on paras. Mutta nää mennäänpä vähän kehittämään expan puolesta ennen kuin kuollaan lopullisesti, että saa jo tuota niin vääntö. Kyllä. Vääntö on paras. Ja taas hiiri sanoo, että Niin sitä pitää. Niin jo, älä mene ihan kiinni tuohon jalustaan, mikä tuossa on täällä. Meidän omassa pienessä Xboxissa. Onkohan tuolla se mobe? Tuolla on ankara pimiä huone- ja vesisysteemi, että sieltä pitäis niitä spawnia. Huoteskellaan tässä. Joo. Niin mitä tytkellä? Me ei vaan seisoo siihen systeemin päälle. Creeperi räjähtee ja kaikki kuulee.
No se, se olisi tuulostaa kyllä vitun hyvää. Täällä on sulle sienet. Sienet ovat parhaat. Ja roteen flesh. Pitäisikö meidän tehdä vielä isompi tuosta? Systeetä, no ei sitä jaksa. Mitähän niitä saa niitä Ender-aijoja tai näitä mitä kun heittää, niin se menee sinne lähimmälle end-portaalille päin. Jaa. No to Enderissä haluat kovinkaan monta kertaa. Se ei tiedä mistään mitään. Minä en ole pelannut naikkaa. Miksei siellä tule mobeja? Välillä toimii niin perkelees hyvin, välillä et sun mitään. No ainakin vettä nokkuu sen verran, että vuotaa kattoa. Höpö, se on hyvä ja hiljaa. Mitään vikaa. Mä olisin käydä kahtomassa aseita kyllä, että onko siellä kaikki kondiksessa. Älä välitulla, että nyt tulee pieni meen vesipitoutuksen poikana. Voi vittu mikä lalo on hyvä. Mä menen valoittamaan tätä paikkaa. Koska valo on paras. Häh, miks et sä et voi tulla ihmisten? Kyllä mä se istu. I believe I can touch this. Täällä on ketään, mutta täällä on kyllä joku valopukki. Tapas se valopukki ennen kuin se muni muna. Luulet sä yöllä täällä tulis kuhisemalla näitä? Nämä puut on jotenkin vammaisia täällä pihalla. Voisin tähän keskelle vaihtaa nämä mullaks. Alas mukaisi koppuja. Ahaa, sieltä joo. Kivasti kopilee. Tulkaan se, että alahalta liian paljon valua tänne yli. Sekin voi olla hyvin mahdollista. Kaikki on mahdollista. Tää alhaalla kokonaan se valo pois. Miten se pitää sen verran olla valo, ettei sen spawnin mitään, mutta se ei saa vaikuttaa tänne ylähdölle. Niin, pitää laittaa joku tu, lasi. Estääkö la? Ei, sillä ei edes. Katsotaanko mä sitä oikeaa kohtaa? Katsoppa, että menikö sitä mulla oikea, että onko se tälleen, että on kaksi. Kokkia näin vierekkä, vaan onko se sinne ei ole yksi. Vesi! Muut! Entistä ei ole. Kyllä. Muutamat hassut tortsit tuohon. Fuck that shit. Täällä on kyllä vähän liiankin vähän valoa, jos tänne laittaa yhden tortsin kyllä. Yksi tortsi tuonne. Aivan, mulla on se brightness muuten. No niin, nythän täällä on ihan hyvä. Vai? Joo, ei, tämä pitäisi olla. Tulaako se? Mähän voisin tehdä tähän pistoni. Toimi sen porvarioven. Teepä niin. Mä en
eksykään katto, miten pistäit, että mikä taas viemään tavaraa tuolla. Ihan hyvä idea. Suottaa ne olla jo tänään. Pitäisikö käydä ensin taaskin? Jotakin. Niin joo, se piti. No miten multa löytyy cobblestone? Niin mä, tänne slimet. No. Slimet, redstoneet. Paska vittu. Noi. Patch, pam, pam, tiirin, pam. Mihin ne olikaan ne enderpiarvit? No täällä. Tuolla joo. Nyt niitä on viisi. Random kakkaa. Mulla on täällä stringiä. Mä käytän stringiä. Mullakin on stringiä niin pitusti. Stringiä. Rotten flesh. Mitä nyt tuu? Missä villa. Bang bang. No nyt näyttää hyvältä. Oho, mä saan stäkillisen mövin. Aha. Tää rautakaa ja muuta. Uuden plankkeen, noin. Pitäisikö meidän käyttää, no niin, en mä tiedä. Mä ajattelin, pitäisikö lähteä uutta kaivomainauspaikkaa etsiskelemään. Ens hanttaamaan. Mäkin voisin mun swordin vähän niinku. Mihin se table nyt oli, kun mä en ainakaan muista. Timupikki ei oo, mutta mitähän näitä korit, anvili vois muuten tehdä. Se on muuten totta. Eikö ne enchantattujakin vai korjata? Voi niin. Voi, mutta se maksaa vituus. Ai jaa. Se... Näin, yksi. Montahan perkele näitä piti olla. Ai niin joo, mä en osaa lukea noita enchantaustekstejä. No eikä se vaikka. Voi 17, mä otan tuon. Sarpneks 2. Kirja-aspekt 1. 5. Tai vielä 1. Anvili vittu stakkina. No sitten mä tehdään sitä, mitä ihan vittu. Oliko se nuija? Ei. Oliko se pelkästään näistä ykriä me... Vittu, mä teen vielä yhdestä. Missä on ne villa? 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 Tuolla villa. Aivan pukke. Pukke. Paussi mä käyn etsii kahtoa netistä miten tuolta.